olin tuossa viikko sitten kavereiden kanssa baarissa. Mä näin siellä se vanhan tuttu, jota mä en ole nähnyt varmaan 4-5 vuoteen. Ja se sit huomasi mut ja huusi jotain, että oi Matti, moi. Ja lähti niinku oikein marssimaan mua kohti. Mä nousin sit tuolista ylös ja mä levitin mun kädet tälleen. Just kun mä olin sulkemassa hänet syleilyyn, niin mä katoin niinku alas. Ja mä huomasin, että sillä ei ollut käsi pystys tälleen, että se on valmis vaan niinku kättelyyn. Mut se mun halaus oli jo liian pitkällä, niin sit se vaan jotenkin, se vaan tapahtui. Seuraavana päivänä oli jotenkin morkkis, kun mä muistin ton jutun. Vähän niinku hävetti, että minkä takia piti halata. Onko niin, että miesten on edelleen hankala tuttavallisesti koskea toisiaan ja mitä väliä sillä kosketuksella on? Tämän videon tekemisen jälkeen mä ajattelin tästä vähän eri tavalla. Mun työkaveri ja tämän videon kuvaaja Roosa oli lukenut miesten välisen kosketuksen puutteesta Image-lehdestä. Hei Matti, tässä on se lehti, mistä me puhuin. Mä voin myöntää, että mä suhtaudun tähän aiheeseen aluksi vähän vähätellen. Eikö mä luin tämän silloin? Tästä miesten tanssiryhmästä, missä harjoitellaan koskemaan toisiaan. Siinä puhuttiin miehistä, jotka ei ikinä saa kosketusta. Eikö se ole ihan kamalaa? Mä tein mun kavereiden kesken mitenkään ihan kauheasti. Varmaan halailla. Tää niinku miesten välinen koskettaminen, että joku keksii jossain mulle tällaisen ongelman, mistä mä en niinku tunne kärsiväni mitenkään erityisesti. Näiden työkavereiden kanssa aika läheinen, vaikka Jaakon kanssa, joka on tossa. Mutta ei nyt silleen niin kuin joka aamu täällä halailla, kun me nähdään toisemme. Että mitä väliä sillä on. Mutta eikö se olisi paljon kivempaa, että sä halasit Jaakkoa, kun se tuut töihin? Niin, tai voisinhan mä tehdä niin. Mutta että en mä tiedä, miten Jaakko esimerkiksi reagoisi siihen, jos mä tuun tänne halaamaan sitä aamulla. No pitäisikö meidän testata? Me haluttiin tietää, että miten mun kaverit reagoisivat sellaiseen nykyistä vähän läheisempään kosketukseen. Joten me päätettiin tehdä pieni piilokamerakoe. Roosa tuli mua ennen toimiston nurkkaa mukaan testailemaan kameraa, mutta oikeasti se kuvasi, kun mä saavun paikalle ja yritän olla hellä ystäviäni kohtaan. Oh. Hei. Huomenta. Hyvää huomenta, Matti. Oma mehiläinen. Huomenta, Jaakko. Hyvää perjantaita. Hyvää kiinalaista uutta vuotta. Nytkö se on? Mun mielestä toi näytti vähän väkinäiseltä, mutta kun mä kysyin Gogilta ja Jaakolta myöhemmin, että miltä se tuntui, niin ne molemmat sanoi, ettei ne pistänyt mitään epänormaalia merkille tuosta tervehdyksestä. Jaakko ei edes muistanut koko halausta, niin ehkä mä voisin tehdä tota enemmänkin. Tekin olette ehkä lukenut näitä juttuja, missä arvioidaan suomalaisten miesten tai miesten ylipäätään olevan jotenkin erityisen huonoin koskettamaan. Ja sillä on sitten pohdittu kaikenlaisia syitä, esimerkiksi miehen mallia, poissa olevia isiä tai vaikka sotavuosia. Eri yhteisöissä, niin kuin perheissä tai kaveriporukoissa, voi olla omat pinttyneet tapansa tämän suhteen, että sellaista kaikille sopivaa selitystä ei ehkä edes voi löytää. Silti mä haluan kuulla, että miltä tämä näyttää nykyisen tutkimustiedon valossa, että koskeeko miehet jotenkin vähemmän tai onko siinä mitään väliä. Tähän vastaamaan mä löysin aivotutkija Julia Suvilehdon, joka on tutkinut nimenomaan tätä sosiaalista kosketusta. Näkyykö se jotenkin tutkimuksessa, että miesten olisi jotenkin vaikea koskettaa toisia miehiä? Joo, näkyy. Me ollaan tehty nyt pari tämmöistä tutkimusta, missä me ollaan kysytty ihmisiltä, että kuka saisi koskettaa sua ja minne. Me ollaan katsottu tätä eri kulttuureissa, niin kaikissa näissä kulttuureissa, mitä me ollaan katsottu, naiset antaa koskettaa itseään enemmän, eli miehet vastaa enemmän, että joo, älä. Mutta sitten myöskin, että jos meillä on kaksi tyyppiä, joilla on sama sosiaalinen suhde, että vaikka sun äiti ja isä, niin sitten isä saa niinku koskettaa vähemmän kuin se äiti, tai sun miespuolinen kaveri saa koskettaa vähemmän kuin sun naispuolinen kaveri. Noista tutkimustuloksista on tehty tällaiset kosketuskartat, joissa kehon osien vaaleus merkitsee, että sit on sallitumpaa koskettaa. Ja näistä kyllä näkee heti, että miehille nämä kartat on selvästi naisten karttoja tummempia, eli kosketukseen oikeastikin suhtaudutaan vähän varautuneemmin. Syyt tähän on vielä epäselviä. Ei olla ihan varma, että miksi, niin miehillä se on jotenkin niin kuin silleen vähemmän ok tai vähemmän semmoista normaalia. Mutta mikä se kosketuksen merkitys sitten on? Onko täällä mitään väliä? Sillä voi olla monenlaisia vaikutuksia sun ihmissuhteisiin ja sitten myös terveydentilaan. Kosketuksella on vaikutusta esimerkiksi stressitasoihin. Kosketus voi myös parantaa sun immuunipuolustusta. Onko siinä mitään väliä, jos mä en saa sitä kosketusta tarpeeksi? Toki tätä ei ole niinku suoraan katsottu, mutta voisi olettaa, että mitä vähemmän sä saat kosketusta, jos sä et saa kosketusta, niin sitten nämä myönteiset vaikutukset niinku kääntyy päälailleen tai ne poistuu. Kosketus on yksi niinku ehkä voimakkaimmista tavoista olla silleen, että ihanaa, että oot tässä. Just, että jos susta olisi outoa sanoa se, niin ehkä se koskettaminenkin on sen takia vaikeaa, että tavallaan se viesti tuntuu vaan niinku oudolta siinä suhteessa. Usein kuulee sanottavaa, että suomalaiset on jotenkin muita varautuneempia kanssa kosketuksen suhteen. Onko tossa jotain perää? Meidän tutkimuksen mukaan ei. Meillä on isot aineistot Suomesta, Ranskasta, Italiasta, Iso-Britanniasta, Venäjältä ja Japanista.
Ja näistä kaikista maista niin suomalaiset oli kaikkein niin kuin positiivisimmin suhtautu kosketukseen. Kosketus on ilmeisesti paljon merkittävämpi osa ihmisen kokemusta maailmasta, kuin mä olin aluksi ajatellut. Mä päätin nyt, että mä pidän viikon ajan päiväkirjaa siitä, että miten ja kuinka usein mua kosketetaan kodin ulkopuolella. Ehkä mä saan täällä edes vähän ymmärrystä siitä, että kuinka paljon tai vähän tuollaista sosiaalista kosketusta tapahtuu tällaisen aika basic jantterin elämässä. Ja katsotaan, miten siinä käy. Ekana päivänä mä istuin tällaisessa palaverissa ja Jaakon polvi osui vähän mun polveen. Sitten mä olin Roosalle ilkeä, niin mä selkeän tökkäsin sitä nyrkillä, että se tietäisi, että mä en ollut tosissani. Mä näin myös lounalla vanhan tutunsa sen Joonaksen ja mä sain siltä halauksen. Tokana päivänä mä taisin saada graafikolttan high fivein. Sitten me mentiin afterworkeille, me voitettiin siellä pubivisa ja Roosa taputti mua sen jälkeen selkään. Kolmantena päivänä mä menin mun kaverin teatteri ensi iltaan ja mä luulin saavani haleja, mutta mä saankin kättelyitä 1, 2, 3, 4, 5, 6. Myöhemmin mä menin yhden puolitutun valmistujaisiin ja sain siltä halauksen. Neljäntenä päivänä ei mitään. Viidentenä päivänä mä törmäsin töissä yhteen vanhaan tuttuun, jota me käteltiin. Kuudentena päivänä 2 nyrkkiklikkiä ja 1 kättely. Vikana päivänä ei mitään. Mun mielestä näyttää siltä, että jos mä saisin vaan nää töissä ja muualla poissa kotoa saadut kosketukset, niin ei tää kovin paljon olisi. Se on vähän paska ajatella, että on sellaisiakin ihmisiä, joille tääkin olisi aika paljon. Nyt mä haluaisin vielä kuulla muilta mun ikäisiltä nuorilta miehiltä, että miten he kokee sen koskettamisen. Että onko se niin vaikeeta kuin kirjoitetaan. Mä halusin käydä tästä aiheesta sen rehellisen keskustelun mun työkavereiden kanssa saunassa intiimisti rupatellen. Mulla oli tästä tilanteesta mielessäni aika sellainen pittoreski kuva, mutta tällä varoitusajalla me saatiin vaan tällainen pieni infrapunasauna. Vetäkää viimeinen sitten ovi perässäni kiinni. Saakeli, kun laittoi kovaa kiinni. No niin, hei, kippistä. Kippistä. Mä en tätä saaksä yhtään lämpimämmälle. Oot sä halaaja ihminen vai? Näköjään mä sit niinku tollasessa niinku tilanteessa oon. Mut mä mietin sitä, että mun niinku normikavereiden kanssa, jos me nähdään, niinku, että me nähdään jonkun luona, niin emme kyllä silloin haala toisiamme. Mä tein, mitä te teette. No mulla on sit taas sillä, että jos mä näen jotain helsinkiläisiä kavereita, niin ei halata tai edes kätellä tai heitä mitään femmoi. Mut jos mä menen Poriin ja näen niitä kavereita, niin sit me halataan joka kerta. Niin mulla on kans, että se riippuu kuinka pitkä aika siitä on ollut, että kaveri näkee. Jos siitä on pidempi aika, niin kyllä me sit yleensä halataan. Mut sit on esim. 1-2 kaveria, jotka on silleen niinku, että niiden kanssa on aina niinku fist bumpi. Se on niinku turvallisin, että siinä saattaa olla jonkun sortin kiusallinen muuri siihen halaukseen, mikä mä tunnen, että heillä saattaa olla. Niin mä aistin tai tiedostan sen nykyään, niin se on enemmän sellaista niinku fist bumpua. Mitä äijä? Kuitenkin ihminen tarvii kosketusta, niin se on sellainen mahdollisimman steriili, mut silti kosketus. Sille, joka ei ole kättely. Kättely on se, olet siinä. Niin, sä oot niinku, että sä oot mun kaverisonessa. Mut mä en tiedä, mitä sä Jaakko teet sun kavereiden kanssa? En mä oikein niinku... Mä huomaan, että se menee tosi kaveriporukoittain. Että on kaveriporukoit, missä niinku saataan silleen vaan pikaisesti niinku kätellä. Mut ei mitään siihen jengitervehdykseen, mutta ne on tosi kiusallisia, koska mä en oo missään jengissä. Etkö? Mitäs faijojen kanssa? Kreikassahan niinku pussataan välillä suulle. Suulle? Se on nähästi. Aika nähästi. Se on tosi outo. Perheen sisällä. Niin, että monta kertaa mun isä on silleen niinku, oh my son, suoraan mun suulle. Ei. Pussaat että... se takas sun faijaa. Ei, sehän on semmonen, sehän on huulten, sehän huulet vaan kohdassa. Se on silleen niinku, ei, se on tommonen. Noin mafia juttu. Tuohon niin. On pakko lisätä toi, ei, muuten saisi kiusata. Niin, noin, siis olisi vaan niinku, hello father, sä sama kuin mä pussasin Matti. Pikkujouluisi karaoke. Joo, mä muistan se. Sä serenaalit, sä muiskaudit. Joo. Se oli läheisyntä. Ehkä läheisimmillään. Joo. Humalas noi tunteet silleen tulee intensiivisemmäksi. Silloin mä itse havailen ihmisiä. Oot sä sellainen, joka humalas tulee silleen niinku, sä oot niin hyvä äijä! Joo, joo. Oot sä se, kehut humalassa. Mä oon sama. Oikeastaan tai tunteet tulee ehkä sit vaan. Jep. Mut sit taas selvepäin, niin kaikki semmonen, mä tykkään semmosesta, että no, mitä, joo. Ja sit vähän, no vedetäänkö goblaria, vedetäänkö semmonen
Väkivallalla uhkaaminen. Joo, en mä tiedä mikä siinä, mutta... Se on mukava. Se on kiva. Mitä järkeä siinä? Mä uhkaan, että mä lyön sun. Mutta se on hauskaa, että Jaakko tuli tänä aamulla töihin ja näki mut siinä sohvalla ja sanoi, että mitä kyrpänaama. Ja mä niinku sisään koodasin sen itselleni silleen, että hei Matti, kiva nähdä sun. Siis sehän on hassua, mutta se on sellainen turvallinen tapa ilmaista, että sä oot hyvä tyyppi. Se on hellyyden niin. Kaverin kanssa pohdittiin, että mitä parempi kaveri on toisen kanssa, niin sitä enemmän sille vittuilee. Niin, koska se tietää, että se ei loukkaannu siitä. Niin. Sehän siinä. Tuliko tää vähän lämmin vai kuvittelen? Joo, ja tuntuu, että tää päihdyttää tää olo jotenkin. Vähän sinne hiprakkaa. Hiprakkaa tulee siitä alkoholittomasta. Ihmiset niinku aistii, että kuka on koskettelija. Esim. Matti ei mun mielestä. Mun mielestä Matti ei ole niinkään koskettelija, jos vertaa vaikka Jaakkoon. Et mun mielestä niinku... Mun mielestä mä aistin työpaikalla enemmän sitä, että sulla on vahvempi semmoinen muuri siihen koskettamiseen. Mä luulen, että varmaan on. Ja se on just hassua, että kaikki aina puhuu, että jos et ole lapsena saanut isältäsi kosketusta, niin sitten et ole halaa. Mä sain kyllä tosi paljon, että kaikki on tosi hienoa aina. Niin kuin, että mä sanoin, että mulla on varmaan niin kuin, silleen, jopa nololla tavalla mukava ja turvallinen lapsuus. Ja oli halailua ja painimista. Mutta silti jotenkin tuntuu se, että mä yritin niinku väkisin halata Jaakkoa yksi aamu tässä. Ei sit tullut yhtään mitään. Mä jotenkin osannut edes kommunikoida niinku sitä, että täältä sinne tulee, niin Jaakko ei niinku edes tajunnut, että mä oon niinku nojaamassa siihen. Niin sit se tavallaan niin. Vähän... Mä en muista tätä. Sitten mä oon miettinyt sitä, että jos mulla ei olisi niinku tyttöystävä tai kumppania, kenen kanssa mä asun yhdessä ja mä saan kuitenkin niinku aika paljon kosketuspintaa niinku päivittäin, niin olisiko mulla enemmän sitä tarvetta sit niinku koskettaa kavereita. Mä en tiedä, koska mä saan sen kiintiön kuitenkin hyvin niin kuin täytettyä kotona. Niin. No kun mä mietin just tota, että jos ei saa kotona niin kuin kosketusta, niin ja sit sais vaan ne, mitä saa niin kuin töissä ja silleen, niin kuin, mitä tapaa nyt ihmisiä kaupungilla, sellaisia peruskättelyitä. Niin. Mä itseasiassa pidin tästä kirjaa omalta kohdalta, niin mä sain niin kuin, silleen, parina päivänä joku halas, kun oli joku tilaisuus, mihin se niin kuin, tavallaan kuului. Kuitenkin, että mä sain niin kuin viikon aikana tosi vähän niitä kosketuksia. Että jos mä en saisi kotona mitään, ja se mitä mä niinku sain muualla olisi ainoa, mitä mua kosketetaan, niin se mulla olisi niinku yksi tällainen iso aisti kokonaan, mikä on niinku käyttämättä. Että se olisi aika silleen niinku tylppä olemassaolo. Vähän niinku olisi oikeasti silleen, niinku, vähän ei maistaisi tai haistaisi enää mitään. Joo. Aika kamala kohtelu. Niin. Onpa mukavaa saunaa täällä yhdessä. Mä oikeasti niinku hikoilen tässä. Mä olin ollut varautunut sellaiseen kiusallisuuteen, mutta sopivassa ilmapiirissä noi pojat oli yllättävän valmiita puhumaan tästä. Ja se läheisyyden osoittaminen ei olisi kenenkään mielestä ollut mitenkään vaikeeta. Niillä oli vaan sellaiset omat, mun mielestä aika tervehenkiset rajansa silleen, että milloin just se koskettaminen tuntuu hyvältä ja tarpeelliselta. Musta tuntuu, että nyt mä opin, että ei se kosketus olekaan niin yhdentekevä aihe. Ja niistä Julian avaamista tutkimuksistakin kävi mun mielestä selväksi, että kosketus on muiden aistien ohella sellainen tärkeä tapa jotenkin olla olemassa. Älkää nyt ottako tästä mitään paineita, älkää koskeko ketään, joka ei sitä halua. Mutta tietäkää se, että teidän kavereista saattaa välillä olla ihan kiva tietää, että te tykkäätte niistä. Kuin oloa käy yksi syömässä jossain? 0%. Ei mun mielestä. Mä ymmärrän sen siipitarpeen. Se siis välis iskee vaan semmonen, siis siipiä tekee niin, niin jäätävästi mieli, et ei voi mitään. Ja mä otan aina sen tulisimma kastikkeen ja sit mä kadun sitä joka kerta kun mä menen vessaan. Mä en oo ikinä syönyt siipiä.